Joona. Yksi. Josefina Tuominen, Laija Luja, Alisia Pekkala, Tornion Kaisuora. Ja tämä siis 146 kiloa ruokkeutta. Matolat kaksi. Joona. Joona, omia liikkeitä vaan, ei ole mitään hätää. Sarja 46 kiloa, 15. Pidä jalka irti. Eikö pidä olla hallinnassa, jos saa 2 pistettä? Ei ollut hallintaa missään vaiheessa. Kampanjo kiittää. Kontille, nouse sen jalan kanssa. Joona, kontille. Kontille ja kiristä toinenkin jalka kiinni. Just noin! Kierrä taakse. Joona, johda 3:lla. Ihan rauha. Paini matalana, Oona. Koko ajan vaan se vapaa paini asento koko ajan, Oona. Paino päälle. Kääntyy! Kierrä taakse. Hyvä, Oona, kierrä. Yes. Jaloista. Joo, vaiva kiivaa. Ensin vääntö. Sitten liike. Hyvä, Oona. Ota kiinni. Oona, ensin vääntö, sit linkkari. Okei, hyvä, Oona. Ja matalana jatka. Joona. Nyppää vähän päästä mattoon sitä. Liiku matolle päin. Työnnä ulos. Yes. Hyvä. Ykkönen, Oona, hyvä. Käppäri! Pidä se jalka, tauko, nouse Oona. Sen tauko. Nouse! Tilanne jatkuu jo. Sulle ei oo kiire, tehä rauhassa vaan. Sä johdat 6-0, hyvin menee. Matalana. Katot sen vastustajan jalkoihin. Sit kun sä meet, niin ota 2 jalkaa, Oona. Paino päälle, Nilkka. Just!